Här på Stockmann har vi ett omfattande utbud av mycket fina underkläder och oftast går köpet lätt och smidigt. Men ibland kan provningen bli en utmaning. Eftersom modeller från olika tillverkare kan skilja sig från varandra och göra det svårt att hitta rätt storlek. Då kan tiden i provrummet bli en nervpåfrestande upplevelse. Därför har vi på Stockmann utvecklat ett digitalt provrum till din hjälp. Det digitala provrummet för dig. Det digitala provrummet är enkelt att använda. Genom att skanna produktens streckkod ser du tillgången direkt och om du önskar kan du även kalla på en ledig försäljare till din hjälp. Se lähti sillä, että mä esittelin ideaa täällä näin ja todettiin yhteisesti, että tässä on jotain ideaa, että tätä kannattaa ehkä kokeilla. Ja lähdettiin semmoisella aika ketterällä meiningillä, että tehdään sovellus, lähdetään tekemään prototyyppejä pahvista ja kokeillaan, miten se toimii. Otetaan mukaan myyjiä, keskustellaan niistä käytännön tilanteista, havaitaan ehkä mahdollisia puutteita. Eli tehdään yhdessä, kokeillaan ja pikkuhiljaa edetään eteenpäin ja tälleen löydetään yhteisesti se ratkaisu. Digitaalinen sovituskoppi ratkaisee tämmöisen ongelman, kun asiakas menee sovituskoppiin, ehkä vähän väärän kokoisten housujen kanssa, niin voidaan selvittää siellä sovituskopissa, mitä värejä kokoja on saatavilla. Ja tarvittaessa voidaan pyytää myyjää auttamaan. Mun tunnelmat tästä uudesta työkalusta on erittäin innostuneet. Mä odotan suurella mielenkiinnolla, mitä tämä tuo vielä jatkossa lisää meidän työskentelyyn. Vi kommer att göra det digitala provrummet ännu bättre utifrån våra kunders upplevelser. Bekanta dig med den första versionen av vår tjänst och säg din åsikt och kom med utvecklingsidéer. Vårt mål är att erbjuda inköpsupplevelser av första klass och den bästa servicen i branschen. Stockmanns digitala provrum för dig.